Moris kaikki, tässä Ville. Mä oon taas tehnyt vähän tutkimustyötä ja selvittänyt, että mitkä on vuonna 2017 uusimpia, oudoimpia, trendaavia salaliittoteorioita. Me eletään nykyään varsinkin politiikassa semmoista aikaa, mitä monet kutsuu totuuden jälkeiseksi ajaksi. Eli ei ole niinkään väliä sillä, että mihin evidenssi näyttää tai mikä on totta, vaan tärkeintä on se, että pystyy esittämään vetäviä ja mahdollisimman tunteisiin vetovia sellaisia kokonaisargumentteja ja selityksiä. Mun mielestä tämä näkyy erityisesti siinä, että me eletään nykyään salaliittoteorioita, joiden kulta-aikaa joka puolella netissä ja vaikka jossain Donald Trumpin puheissa ja kannattajien keskuudessa esitellään semmoisia teorioita, jotka poikkeaa valtavirtaselityksistä, joilla ei välttämättä ole pohjaa evidenssissä, mutta jotka vaan on mahdollisimman vetäviä ja tunteisiin vetoavia selityksiä, ja sellaiset selitykset menestyy. Netin syövereissä syntyykin jatkuvasti monenlaisia uusia mielenkiintoisia salaliittoteorioita, jotka ei välttämättä kuitenkaan kestä kriittisempää tarkastelua. Tässä tuleekin nyt top 5 uudet oudot salaliittoteoriat. Salaseura Illuminaatti, joka kaavailee uutta maailmanjärjestystä ja hallitsee politiikkoja ja popkulttuurin vaikutusvaltaisia henkilöitä, on salaliittoteoriittikkojen lempilapsi. Salaliittoteoriikot myös usein esittää, että USA:n presidentti on Illuminaatin kätyri. Nyt ihan vähän aikaa sitten Donald Trump astui virkaan USA:n uutena presidenttinä, ja salaliittoteoriikot on eri mieltä, vähän jakautuneita siitä, kuuluuko hän Illuminaattiin. Ne, joiden mielestä Trump kuuluu Illuminaatti, on kiinnittänyt huomiota muun muassa Trumpin käyttämiin käsimerkkeihin, jotka osoittaa, että Trump käyttää tämmöisiä Illuminaatin klassisia symboleita. Nämä käsimerkit yhdistettynä tähän Trumpin hyvin lumoavaan ja manipuloivaan persoonallisuuteen viittaisi siihen, että Trump olisi tämän salaseuran ohjauksessa. Myös kuuluisa salaliittoteoreetikko David Icke on vakuuttunut siitä, että Trump kuuluu tähän salaseuraan. Icke on vielä tarkentanut, että hänen mukaan Trumpin taustalla vaikuttaa tämmöinen salaseura kuin Hidden Hand, jotka on reptiliaaneja, jotka on tekeytynyt ihmiseksi ja tavoittelee maailman hallintaa. Icken mukaan tämä reptiliaanien manipulointi näkyykin muun muassa siinä, että Hillary Clinton asetettiin Trumpin vastaehdokkaaksi, koska eihän Hillary Clintonilla ikinä ollut mitään chanceja tulla valituksi USA:n presidentiksi. Ajatus siitä, että lähiaikoina maailman väestöä tullaan karsimaan merkittävän radikaalisti, on keskeinen osa monia salaliittoteorioita. Yksi näiden teorioiden kohde on Monsanto, joka on yksi suurimpia maataloudessa käytettyjen kasvien ja kasvinsuojeluaineiden jalostajia. Monissa salaliittoteorioissa tämä suuri yritys Monsanto on ottanut suuren vihollisen, jopa saatanan roolin. Se on semmoinen suuri kasvoton yritys, joka pyrkii geenimanipuloinnilla vaikuttamaan väestön terveyteen ja ruokatottumuksiin. Monsanto on erityisesti vastuussa näistä vaarallisista GMO-tuotteista, joihinka ihmiset kuolee. Niinpä monien mukaan tämä Monsanton järjetön monopoli tulee johtamaan siihen, että maailman väestöstä karsitaan semmoisia ihmisiä, jotka ei ole merkityksellisiä, ja sillä tavalla hillitään ylikasvua ja ainoastaan eliittiä jäljellä, koska ne ei syö näitä Monsanton tuottamia, myrkyttämiä, geenimanipuloituja tuotteita. Siellä 3 erittäin fringe-salaliittoteoria. Irlantilainen salaliittoteoreetikko Thomas Sheridan julkaisi vuonna 2017 tämmöisen dokumentin demoneista. Sheridanin mukaan demoneja, eli pahoja henkiä, on aina ollut olemassa, ja niitä on olemassa myös tänäkin päivänä. Nämä demonit elää siinä todellisuudessa, joka on jossain tässä materialistisen atomeista koostuvan todellisuuden ja Tuonelan helvetin välimaastossa. Nämä demonit on jäänteitä kuolleista ihmisistä tai kuolleista materiasta, ja se demonien maailma on semmoinen, joka pitäisi jättää rauhaan, ja siihen ei tulisi Sheridanin mukaan millään lailla sekaantua. Nyt tässä dokumentissa kuitenkin syytetään CERNiä, eli Euroopan hiukkasfysiikan tutkimuskeskusta, siitä, että se sotkeutuu tähän demonien maailmaan. Törmäyttämällä atomien alkeishiukkasia toisiinsa, CERN luo semmoisia entiteettejä, joita tässä maailmassa ei kuuluisi olla olemassa. Näinhän harrastaa Sheridanin mukaan eräänlaista mustaa magiaa, joka luo tähän maailmaan uusia pahoja demoneja. Tämän salaliittoteorian mukaan tällainen ei olekaan tieteellistä tutkimusta, vaan tämmöinen toiminta voi tuoda tähän maailmaan semmoisia voimia, jotka tänne ei kuulu ja jotka loppuviimein tulee tuhoamaan paikkoja. Siellä 2 aseiskuihin liittyvät salaliittoteoriat. Vuonna 2016 maailma näki valitettavasti tosi monia traagisia aseilla tehtyjä terrori-iskuja. Myös nämä silmittömät tragediat kerää ympärilleen vaihtoehtoja,
vaihtoehtoisia selityksiä, eli salaliittoteorioita. Moni salaliittoteoreettikko onkin sitä mieltä, että useat näistä aseiskuista on false flag operationeita, eli lavastettuja hyökkäyksiä. Erityisesti amerikkalaisessa kontekstissa väitetään, että nämä tämmöiset lavastetut hyökkäykset on aselakeja rajoittamiseen pyrkivien tahojen järjestämiä lavastettuja iskuja. Näiden iskujen verukkeella sitten nämä ihmisten perustusoikeudellisia vapauksia rajoittavat tahot pystyy tuomaan tähän maailmaan ja yhdysvaltalaiseen yhteiskuntaan aselakien rajoituksia. Logiikka näissä teorioissa on pitkällä tähtäimellä tietenkin sitten se, että kun aselakeja rajoitetaan, niin kansalaiset ei voi enää puolustautua hallituksen hirmuvaltaa vastaan. Myös vuoden 2015 Pariisin terrori-isku on kerännyt monia tämmöisiä salaliittoteorioita ympärilleen. Näiden teorioiden mukaan on kuulemma erittäin epäilyttävää, että tämä isku tapahtui juuri ennen G20-konferenssia ja että tämä isku tapahtui 13.11.2015, joka sisältää monia tämmöisiä numerologisesti symbolisia Illuminaattiin liitettyjä lukuja. Ranker-nettisivusto ennustaa, että vuonna 2017 tämmöiset aseiskuihin liittyvät salaliittoteoriat tulee kasvamaan merkittävästi. Siellä yksi on teoria, johon on tosi hyvä lopettaa, koska se jättää meidät tosi lohdullisiin olotiloihin, nimittäin maailma tulee tuhoutumaan vuonna 2017. Eletään siis tämän maailman viimeistä vuotta. Pseudotieteilijät on jo kauan väittänyt, että jossain tämän meidän aurinkokunnan laitamilla on tämmönen planeetta X tai planeetta nimeltä Nibiru, joka tulee 2000-luvulla törmäämään maapalloon. Oikeat tiedemiehet ja tähtitieteilijät on kiistänyt nämä väitteet täysin evidenssiin perustumattomaksi, mutta tämä johtuu salaliittoteoreettikkojen mukaan siitä, että NASA ainoastaan peittelee evidenssiä eikä anna ihmisten nähdä sitä. David Mead julkaisi uuden kirjan, jossa se väittää, että nyt on olemassa aivan valtavasti näyttöä sille, että tämä planeetta X tulee törmäämään maapalloon vuonna 2017. Tämä maapallon tuhoutuminen tulee tapahtumaan joskus lokakuun 2017 loppupuolella. Tämä Meadin kirja on hyvin mielenkiintoinen, koska se lähtee liikkeelle tämmöisesti näennäisesti tieteellisestä argumentaatiosta, mutta hyvin pian se kääntyy sitten erittäin uskonnolliseen tekstiin. Kuulemma noin 1/3 tämän kirjan tekstistä onkin erilaisten unien ja näkyvien tulkintaa ja tietynlaisen Raamatun tulkinnan esittämistä. Tämä oudoin salaliittoteoria on siitä mukava, että me voidaan 2017 lokakuussa sitten nähdä, että pitikö se paikkansa. Tässä oli top 5 uutta outoa salaliittoteoriaa, jota voitte katsoa ja seurata vuonna 2017. Onko sun mielestä jotain sellaisia salaliittoteorioita, jotka tulee trendaamaan tänä vuonna? Pistäpä kommenttia tonne, jotain uusia mielenkiintoisia ihmisten keksiviä selitysmalleja. Jos tykkäsit tästä videosta, paina ihmeessä peukkua ylös ja tilaa mun kanava. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on morjes! Thank you.